laitteen, mitä mulla on tullut mukia. Niin kuin kaikissa näissä videoissa, mitä mä oon tehnyt. Sitten kun mä oon tuhonnut niitä sitten sitä raakamateriaalia. Se on sitten, kun mä oon säästänyt, että sitten kun kerttyy jotakin, niin... Se on ollut hyvä se oija-astuminen, kun on sitä. No, joo. Se on menistä. Näin ikinä uskon, että se olisi menistä. Se oli juuri ja juuri. Se oli vaan sinne eteen. No. Sinne. Älä lähde sinne. Noin tuja. Demo. Minusta ei ole sille juutu. Joo. Eikö... Jos sitten soittaa, niin saattaa olla semmoinen biisi, ettei sitä saisi. Joo. Mutta no, eihän tästä ainakaan linnaa jo ainakaan kovin pitkäksi aikaa. Ei se. Mutta korvauksia voi nyt jo maksaa joku. Menikö kaksi? Ei. Ei joku linna. Hyvä. Hyvällä lyönnillähän se tuli. Näitkö? Jäikö punainen vielä auki? Kyllä se sinne jollain lailla on. Minulla se voi olla liikaa. Vihreä on niin tuossa varovallassa, mutta ehkä sitten voimat on tässä ehkä vähän niin. On se tuonne kulmaan vihreä maas. Pitkä on pitkä matka. On matka. Pallo on pitkä matka ja bussi niin. On pitkä matka ja vielä vallen vieressä. Vielä, niin, tästä just. Tämä on kaikista hankalin tämä. Se meni sinne. Kolme peräkkäistä ikkäilyä, mun kolme peräkkäistä bussia. Ja tässä nyt tuo keskibussi, menneekö? Menneekö? Tota, velille tuosta. Joo. Velille kooste. Mika on mailalla. Joo, niin on muuten. Huomio, se oli minun ykköskeppi. Ilkalla oli omaa mailansa, mutta eipä auttanut.
Eipä auttanut huikin jaa. Oli mahtava lopetus. Oli kyllä.